Joo, tuossa on tuo kamera vaan, niin siihen puhun välillä. Joo, netti. Joo, hei, tervetuloa kaikki. Aloitellaan pikkuhiljaa, ollaan jo pikkasen aikataulusta myöhässä. Ja tervetuloa tänne Mäntsälän kansalaisopiston luennolle kuulemaan Tuompon suvusta ja kenraalin lapsuudesta ja nuoruudesta. Olen Mari Ahokas ja olen toisena kirjoittajana kenraali Viljo Tuompon juuri tässä syyskuussa ilmestyneessä Elämäkerrassa. Tuompojen suku hallitsi Pornaisten Laukkoskella omaa maatilaansa yli 300 vuoden ajan. Eli tämä on se kirjallinen lähteistö, mikä on ollut käytettävissä. Tilan pinta-ala oli suurimmillaan yli 200 hehtaarin suuruinen ja se myötäili Mustijoen rantaa. Ja Kotojärven rannassa oli ulkotila
Lauri. Tuompot joutuivat luopumaan sukutilasta 1907, mutta Laukkoskelle siteet eivät kuitenkaan katkenneet tuolloin. Sinne jäi Niemelän huvila ja tietysti myöhemmin kenraalituompolle rakennettu kalastusmaja. Vuoden 1571 hopeaveroluettelossa on ensimmäinen kirjallinen maininta Tuompojen esi-isästä Simon Thomessonista. Hän oli yksi Laukkosken 30 itsenäisestä verotilan isännästä ja oli näistä 10 vauraimman joukossa. 1665 Tuompojen tilan isännäksi astuu aktivismiperinteen esitaistelija Erik Henderson, eli Erkki Heikin poika. Hän toimi talonpoikien vastarinnan organisoijana, kartanon herraa ja raskaana pidettyä päivätyövelvollisuutta vastaan. Henderson tunnettiin Laukkoskella hyvin itsevarmana ja häntä arvostettiin. Hän oli itsenäisten talollisten keskeinen hahmo. Hänestä myös alkaa pitkä yhteiskunnallisen vaikuttamisen perinne suvussa. Erik Henderson toimi käräjäkunnan lautamiehenä ja hän oli hyvin perehtynyt lakeihin. Hän myös aiheutti pään vaivaa rikkoen käräjärauhaa. ja 1800 lukujen taitteessa isäntänä oli Mats Andersson eli Matti Antin poika Isopruunin tilalta Pornaisten Kupsenkylästä. Matti Antin poika oli naimisissa Kaisa Henrikin tyttären kanssa, jolle Tuompon tila oli periytynyt miespuolisen perijän puuttuessa. Matti Antin poika oli pitäjän viljamakasiinin luottamusmies ja hän rakensi Piltars 1 Tuompon tilan vanhan kaksikerroksen päärakennuksen, joka purettiin sittemmin 1887. Näissä Dian kuvissa on tämä vanha päärakennus juuri tässä esillä, ja tämä rakennus tosiaan on purettu. Piltarsin tila jaettiin, ja Piltars 1 sai lisänimen Tuompo. Ja se alkaa esiintyä kirkonkirjoissa vuodesta 1810 lähtien. Lisänimi juontaa juurensa Tuompon esi-isiin Simon Thomessoniin, Thomas Hendersoniin ja hänen poikansa Hans Thomassoniin. Alueelle tyypillisesti käytettiin patronyymiä sukunimen sijaan ja tilaa kutsuttiin Thomas Buuksi, eli Tuomaan taloksi. Tähän päätelmään Viljo Tuompo tuli omissa tutkimuksissaan sukunsa vaiheesta ja vahvistuksen sai sitten opiskeluaikanaan suomen kielen ja kirjallisuuden professori E.N. Setälältä. Ennen Tuompon nimeä varsinaisia sukunimiä Tuompon suvussa olivat Pihlström ja Eriksson. Tuompon tilan viimeiset 3 isäntää olivat kaikki Erik-nimisiä. Mitäpä sitä hyvää nimeä muuttamaan. Erik Matin poika käytti sukunimeä Pihlström ja hän hoiti monia kunnallisia luottamustoimia. Hän oli kuudennusmies, kirkkoväärti ja lainajyvästön hoitaja. Erik Juhan Erikin poika peri sukutilan ja käytti nimeä Eriksson, jonka tietysti voi tulkita myös patronyymiksi. Tässä on kuvia Tuomponmäeltä, eli nykyisinkin tuo tie, joka tunnetaan Tuomponmäen tienä, kulkee tuosta samasta kohdasta. Oikealla olevassa kuvassa istuu Viljo Tuompon vanhempi veli Arvo Tuompo, ylioppilaslakki päässään tuossa kosken partaalla. Viljo Tuompon isä Erik Juhan Erikin poika käytti aluksi nimeä Eriksson ja myöhemmin sitten Tuompo nimeä.
Avioliiton Erik Eriksson solmi vuonna 1878 Iida Fredrika Mikkolan kanssa. Ja tila- ja sukunimi vaihdettiin sitten Tuopoksi vuonna 1900. Viljo Tuompon isä, pappa Erik Juhan Tuompo, syntyi 1852, kuoli 1917. Hän oli tunnettu ja arvostettu vaikuttaja Pornaisissa ja omana aikanaan kehitti ja laajensi voimakkaasti Tuompon tilaa. Hän toimi lisäksi Oy August Eglöf AB:n metsien ostajana ja Mustijoen vesistöalueen uittopäällikkönä 28 vuoden ajan. Hän vaikutti lukuisissa luottamustehtävissä ja viroissa ja toimi muun muassa Kirveskosken kansakoulun johtokunnassa ja oli Pornaisten kuntakokouksen esimiehenä 26 vuoden ajan. Erik Tuompo kävi ruotsinkielisen Borgo-gymnasiumin ja osasi kirjoittaa käytännössä vain ruotsiksi. Ja tämän takia tuolla Pornaisten kunnan arkistossa hänen kirjoittamiaan suomeksi kirjoittamiaan pöytäkirjoja on aika vaikeakin tulkita. Ja täällä Pornaisissa tosiaan kirjoitettiin suomeksi pöytäkirjat. 95% pornaislaisista olivat suomenkielisiä ja tämä suhdeluku on säilynyt näihin päiviin saakka. Kieliraja on kulkenut jo keskiajalta lähtien Laukkosken Niinikoskella. Vuonna 1899 keisari Nikolai II antoi säädöksen, joka tunnetaan Suomessa helmikuun manifestina. Sen pohjalta säädettiin vuonna 1901 asevelvollisuuslaki, jonka tarkoitus oli yhtenäistää sotalaitos koko Venäjän alueella. Suomessa asevelvollisuuslain katsottiin olevan perustuslain vastainen ja sitä vastaan noustiin passiiviseen vastarintaan. Vastarintaa organisoi samana vuonna muodostunut Kagaali. Suomesta lähti asevelvollisuusikäisiä laittomia kutsuntoja pakoon ja yksi maasta muuttanut oli Viljon isoveli Eemeli, joka oleskeli Yhdysvalloissa ja Tanskassa yhteensä 3 vuoden ajan. Kagaali oli vastarintajärjestö, joka vastusti venäläistämistoimia ja erityisesti kenraali Bobrikovin alaisuudessa toiminutta valtakoneistoa. Kagaalilla oli koko maan kattava organisaatio ja sen avulla salaiset tiedonannot ja painatteet levisivät hyvin tehokkaasti. Virkamiesten tuli olla toimeenpanematta kutsuntoja ja kutsuttuja kiellettiin saapumasta kutsuntoihin. Erik Tuompo oli omaksunut passiivisen vastarinnan kannan ja kunnan esimiehenä pystyi hyvin vaikuttamaan muun muassa siihen, ettei Pornaisten kuntakokous valinnut jäseniä kutsuntalautakuntaan 1902. Kuntaa uhattiin sakolla, mutta kuntakokous jatkoi samalla linjalla. Uudenmaan läänin kuvernööri, kenraalimajuri Kaiko Rodov nosti uhkasakkoa, mutta uhmakkaat pornaislaiset tekivät edelleenkin oman päänsä mukaan ja Kagaalin ohjeen mukaisesti valittivat sakoista hovioikeuteen. Seuraavina vuosina Pornaisissakin tosin jouduttiin antamaan periksi. Erik Tuompo joutui henkilökohtaisesti kuvernööri Kaiko Rodovin epäsuosioon. Ja tämä ilmoitti loppuvuonna 1904, ettei hyväksy Tuompoa kunnan virkailijaksi. Kuntakokous ei puolestaan hyväksynyt kuvernöörin sekaantumista kunnan itsehallintoon, ja Tuompo valittiin jälleen virkaan. Suvun piirissä on säilynyt tarina siitä, kuinka värväys Japanin ja Venäjän väliseen sotaan 1904-1905 sujui Pornaisissa. Isoisämme Erik Tuompo oli Pornaisten kunnantalolla jonkun toisen henkilön avustamana.
He olivat jo etukäteen sopineet, ettei kukaan saa tulla ilmoittautumaan. Määräaika päättyi kello 2 iltapäivällä, mutta 10 minuuttia ennen määräajan päättymistä he näkivät mieshenkilön tulevan koivukujaa pitkin. Kun he tunsivat tulijan, olivat he varmoja, että hän tulee ilmoittautumaan. Silloin he panivat ovet kiireesti lukkoon ja lähtivät ikkunasta takakautta karkuun. Tämä mies teki asiasta kuitenkin valituksen, jolloin isoisä joutui vaikeuksiin viranomaisten kanssa. No, Pornaisten kuntakokous päätti sitten helmikuussa 1905 vaihtaa kaikki kutsuntalakkotoiminnassa mukana olleet luottamusmiehet. Tuompo sai myös väistyä, mutta hän ei kuitenkaan jättänyt vastarintahankkeita sikseen. Marraskuussa 1904 perustettiin Suomen aktiivinen vastustuspuolue. Sen agendalla oli ajaa kansojen itsemääräämisoikeutta ja kumota Venäjän itsevaltius aseellisella kapinalla sekä edistää asiaa tarvittaessa muun muassa poliittisilla murhilla. Vastustuspuolueen asehankintojen rahoituksen järjesti Nya Pressenin entinen toimittaja Konni Tsiliakus. Aseita kuljetettiin aselaiva SS John Graftonilla Pietarsaaren edustalle. Osa niistä takavarikoitiin, osa jäi aktivistien ja heitä auttaneiden paikallisten haltuun ja siirrettiin rautateitse muualle maahan. John Grafton räjäytettiin siinä Pietarsaaren edustalla ja näitä aseita sukellettiin aika kauan vielä sieltä merestä. Eemeli Tuompo oli mukana tässä aseiden kuljettamisessa rautateitse muualle maahan. Erik Tuompo oli mukana myös Voimaliitossa, joka oli syntynyt suurlakon jälkeen loppuvuonna 1905. Voimaliitto esiintyi julkisuudessa virallisesti urheilujärjestönä. Se järjesti hiihtokilpailuja, ampumakoulutusta ja sotilaallisia kenttäharjoituksia. Todellisuudessa kyse oli kansan aseistamisesta ja kansanmiliisitoiminnasta. Sen tarkoitus oli korvata venäläisten lakkauttama Suomen armeija. Venäläisten painostuksesta senaatin oli lopulta lakkautettava Voimaliitto. <köhön> 1900-luvun vaihteessa Viljon isä Erik Tuompo oli joutunut ottamaan velkaa Porvoon osuuspankista jo useampaan otteeseen. Isolla tilalla oli tietysti isot menot ja lasten kouluttautuminen oli maksettava ja tilan lunastuksesta sisaruksilta oli jäänyt velka, jota Erik Tuompo ei pystynyt hoitamaan. Rahaa valui myös vastarintahankkeisiin. Tuompon perintötila oli lainojen vakuutena ja vuonna 1907 se jouduttiin myymään Kotojärven kartanon silloisille omistajille Zöllerfeld-Hurnporeille. Niemelä, joka oli rakennettu suvun maille Kotojärven rantaan vaimolle Iidalle, säilyi suvun omistuksessa. Tuompot ostivat alaperäisen tilan Nurmijärven rajamäeltä. Seuraavana vuonna kuitenkin 1908 Erik Tuompo sai halvauskohtauksen ja toisen kohtauksen vuonna 1912, joka halvaannutti hänet kokonaan. Tämän jälkeen Nurmijärven tilaa ei enää pystytty pitämään ja Tuompot muuttivat takaisin Pornaisiin Niemelään. Erik Tuompo kuoli Niemelässä 13. maaliskuuta 1917. Erik Tuompo oli merkittävä vaikuttaja pienellä paikkakunnalla, suuri auktoriteetti ja esikuva lapsilleen. Hän ei jättänyt maallista omaisuutta lainkaan, mutta henkistä sitäkin enemmän. Koulusivistys, yhteiskunnallinen vaikuttaminen, aktivismi ja isänmaallisuus olivat hänen perintönsä. Näissä kuvissa tässä diassa ollaan alaperjäisen pihapiirissä Nurmijärvellä. Ja tässä erityisesti voi kiinnittää huomiota nuorempien veljesten Yrjön ja Harryn
partiopoikien asuihin. Partioliike oli juuri tullut Suomeen tässä vaiheessa. Olivat varhaisia partiolaisia. Viljon äiti, mamma Iida Mikkola, syntyi Juhan Valerian Mikkolan ja Maria Heikin tyttären vanhimpana tyttärenä Mäntsälässä 1861 ja kuoli tyttärensä Olka-Alina Nikulan luona Sääksjärven kylässä Mäntsälässä maaliskuussa 1918. Mikkolan suvun varhaisin tiedossa oleva esi-isä oli 1600-luvulla elänyt Matti Jurvala ja puolisonsa Kaarin. Kolme sukupolvea myöhemmin Juhan Juhanin poika Jurvala perusti Mikkola-nimisen uudistilan ja otti myös sukunimen Mikkola. Juhan Mikkola oli kunnallinen luottamusmies, Iida Mikkolan iso isä. Viljon isä Erik Tuompo kävi usein Mikkolan talossa ja mieltyi vanhimpaan tyttäreen, joka oli täyttänyt juuri 17 vuotta, kun häitä vietettiin joulukuun lopussa 1878. Aviopari sai yhteensä 12 lasta. Iida oli taiteellisesti lahjakas, hän piirsi hyvin, lauloi kauniisti ja oli kiinnostunut teatterista ja kirjallisuudesta. Häntä kuvataan myös työteliäänä, tunnollisena, auttavaisena. Hän oli lapsia kohtaan ymmärtäväinen ja sovitteleva. Lapsia oli tosiaan 12 ja lastenhoitoavuksi pestattiin Iidan nuorempi sisar Anna, josta tuli Tuompon sisarusten suuresti rakastama Tapanin täti, joka oli heille kuin toinen äiti Iidan kuoltua. Viimeisinä vuosina Iida Tuompo piti huolen, että pariskunnalla oli koti vanhuuden päiviksi, Niemelän huvila, jossa hän hoiti halvaantunutta miestään tämän kuolemaan saakka. Vuoden 1918 sotatapahtumat muodostuivat Iidan kohtaloksi, sillä helmikuussa 1918 hän lähti tyttärensä Olkan luo Mäntsälään pakoon pornaisten punaista hallintoa ja joutui Mäntsälässä Sääksjärven taistelun jalkoihin. Mamma Iida ja tyttären Olkan perhe piiloutuivat maakellariin, jolloin Iida kylmettyi ja kuoli keuhkokuumeeseen. Hautajaiset pidettiin maaliskuun lopussa 1918 pornaisten kirkolla, mutta perheen pojat eivät päässeet osallistumaan niihin sotatoimien takia. Viljo Tuompo kirjoitti koskettavan kirjeen veljelleen Iida äidin kuolemasta tiedon saatuaan. Rakas veli, elämä tuntuu julmalta. Olin Kuurinmaalla, kun pappa kaatui. Olin Suomessa, kun mamma kuoli, ja kuitenkaan en saanut nähdä häntä, eikä hän minua. Tyhjältä tuntuu. Luulin saapuvani kotiin Suomeen tullessani, eikä minulla enää kotia olekaan. Liian paljon maksoi tämä retki. Sillä hinnalla en sitä olisi tehnyt. Nyt on kaikki melkein yhdentekevää. Viljo. Tässä diassa on kuvia Niemelästä ja pariskunnasta Erik ja Iida Tuompo. Erik ja Iida Tuompolle syntyi 12 lasta, jotka kaikki koulutettiin. Vanhin sisaruksista oli Johan Ebenhard J.E. Eve Tuompo. Hänestä kerron tarkemmin myöhemmin. Toinen lapsi oli tytär Olka-Alina, myöhemmin Nikula. Hän kävi kotitalouskoulun ja toimi Nikulan talon emäntänä Mäntsälässä varhaiseen kuolemaansa saakka. Puolisonsa oli Juhan Nikula Mäntsälästä ja heillä oli kaksi lasta. Erik Emil Tuompo, Emeli, metsästäjä ja eräkirjailija E.E. Tuompo, toimi metsäteknikkona ja Oy Hakman AB:n palveluksessa tilusten hoitajana. Hän kävi Porvoon suomalaista yhteiskoulua, oli liikunnallisesti lahjakas, hiihto, pyöräily ja ammunta olivat hänen lajejaan. Pornaisten hiihtoseuran ja myöhemmin Iisalmen Visan aktiivinen jäsen. Hän osallistui Voimaliiton puitteissa aselaiva John Craftonin salakuljetuksiin
poistui maasta laittomien asevelvollisuuskutsuntojen vuoksi, jona aikana suoritti maatalouskoulun. Hän kirjoitti kirjan Metsästäjän valtakunnassa 1934, ja uusinta painos siitä otettiin 1980-luvulla. Tuossa diassa on kuvat näistä molemmista painoksista. Emelin puoliso oli Ilmi Nieminen Mäntsälästä. Heillä ei ollut omia lapsia. He adoptoivat Emelin veljen Arvon pojan Arvon varhaisen kuoleman jälkeen. Artturi Tuompo suoritti Lennätin virkamiehen tutkinnon ja työskenteli ensin Lennätin laitoksessa, myöhemmin eri vakuutusyhtiöissä ylitarkastajana ja piirijohtajana. Hän kävi Porvoon suomalaista yhteiskoulua ja oli innokas urheilumies. Puolisonsa oli Anni Kasurinen Siilinjärveltä ja heillä oli yksi lapsi. Arvo Tuompo kouluttautui eläinlääkäriksi Hannoverin kuninkaallisessa eläinlääkärikorkeakoulussa, jonka jälkeen toimi eri paikkakunnilla piirieläinlääkärinä ja kunnan eläinlääkärinä. Ylioppilaaksi hän kirjoitti 1907 Lahden suomalaisesta yhteiskoulusta. Hänellä oli useita luottamustoimia asuinpaikkakunnallaan Orivedellä. Hän kuoli varhain. Puoliso oli Kurli Höijer, heillä oli kaksi lasta. Ilmari Tuompo suoritti kansanopiston, työskenteli Oy August Eklöf AB:n metsäteknikkona ja sivutyönä maanviljelijänä. Hän oli aktiivisesti mukana nuorisoseuratyössä ja pornaisten urheiluseura Vilppaassa, harrasti myös metsästystä ja kalastusta. Puoliso Iida Peltonen Pornaisista ja heillä oli kaksi lasta. Toinen tytär, Iida Esteri, myöhemmin Aulanko, kävi Porvoon suomalaista yhteiskoulua 5 luokkaa. Hän kouluttautui merkonomiksi Suomen liikemiesten kauppaopistossa ja työskenteli SOK:n palveluksessa. Hän toimi aktiivisesti Martta-yhdistyksessä. Puoliso oli Jalmari Valde Aulanko Keuruulta ja heillä oli 3 lasta. Viljo Einarista kerrotaan sitten myöhemmin lisää. Väinö Tuompo oli maanviljelijä ja liikemies sekä tarkastaja ja piirijohtaja vakuutusyhtiöissä. Hän kävi Porvoon suomalaista yhteiskoulua ja oli kehittämässä muun muassa vakuutusosakeyhtiö Pohjolan kenttäorganisaatiota. Puoliso oli Aino Kalkkinen Pornaisista. Heillä oli 3 lasta. Näistä nuoremmista veljeksistä kerron hieman pidemmälti heidän sotilasuriensa takia. Yrjö Tuompo kävi Porvoon suomalaista yhteiskoulua. Puoliso oli Helena Laalo Valkeasaaresta. Heillä oli 2 lasta. Hän toimi rautatievirkamiesharjoittelijana Tornion asemalla, kun jääkärietappitoiminta oli jo käynnissä. Tornion nimismies myönsi hänelle niin sanottuja kertalupakortteja Ruotsin puolella käyntiä varten. Ja tällä tavalla sitten kuriiriposti kuulki Viljolta Yrjön mukana rajan yli Haaparannasta Tornioon. Toisinaan Yrjö kuljetti Ouluun tai Helsinkiin tiedonantoja. Yrjöllä oli aikomuksena lähteä veljensä tapaan Saksaan jääkärikoulutukseen, mutta Viljo oli ajatusta vastaan. Vuonna 1917 Yrjö siirtyi Oulaisiin, jossa hän oli alusta alkaen mukana lokamarraskuussa perustetussa suojeluskunnassa. Tammikuun lopussa 1918 Yrjö liittyi Oulun suojeluskuntaan ja astui samalla Valkoisen armeijan palvelukseen. Ensimmäisen taistelukosketuksensa hän sai Oulun valtauksessa. Tämän jälkeen hänet komennettiin Vöyrin sotakouluun. Yrjö Tuompon sotilasura jatkui vuoden 1918 jälkeen Vöyrin sotakoulun opetusupseerina. Hänet ylennettiin luutnantiksi 1919 ja seuraavan vuoden alussa
Tuompa lähetettiin Tampereen Rykmentin Uomaan kylän komennuskunnan päällikkönä Suojärvelle ja Porajärvelle. Yrjö Tuompo suoritti kadettikoulun 1921 ja sai seuraavana vuonna ylennyksen kapteeniksi. Ja tämän jälkeen palveli Tampereen ja Viipurin rykmenteissä sekä taistelukoulun opettajana, toimistopäällikkönä ja upseerina. Hänet ylennettiin majuriksi 1929 ja toimi tuolloin yleisesikunnassa ja Tampereen pataljonan komentajana. Talvisodassa Yrjö Tuompo toimi jalkaväkirykmentti 17, myöhemmin JR7 ensimmäisen pataljoonan komentajana, taistelupaikkoina muun muassa Summa. Helmikuussa 40 hänet siirrettiin jalkaväkirykmentti 13. Hänet ylennettiin everstiluutnantiksi vuonna 1940. Perusteluissa todettiin, että Yrjö Tuompo pataljoonan komentajana sodassa on osoittanut suurta sitkeyttä, urhoollisuutta ja taitavuutta jatkuvissa vaikeissa taisteluissa. Välirauhan ajan Yrjö Tuompo toimi Kanta-Hämeen suojeluskuntapiirin komentajana, josta sitten käsky kävi jatkosotaan jalkaväkirykmentti 44 komentajana. Syyskuun lopussa 1941 JR44 siirrettiin etulinjaan Syvärin voimalaitoksen Sillanpää-asemaan, jossa Yrjö Tuompo haavoittui 2.10. vaikeasti reiteen, sääreen ja selkään. Hän kuitenkin palasi tammikuussa 1942 Syvärille. JR44 siirrettiin Lotinanpelon lohkolle huhtikuussa 1942, jossa se torjui 9 kuukauden ajan menestyksekkäästi puna-armeijan hyökkäyksiä. Yrjö Tuompo ylennettiin everstiksi elokuussa 1942. Loppuvuonna hän sairastui luutulehdukseen, joka uusi maaliskuussa 1943. Tällöin hän pääsi hoidettavaksi Tilkkaan sotilassairaalaan, jossa sitten myös havaittiin, että hän ei ollut kunnolla toipunut vielä haavoittumisestakaan. Päämajassa tehtiin päätös, että Yrjö Tuompo siirretään kotirintamalle Kanta-Hämeen suojeluskuntapiirin komentajaksi. Siellä hän pysyi sodan loppuun ja marraskuun 1944 saakka, jolloin hänet määrättiin Hämeenlinnan sotilaspiirin komentajaksi. Vuonna 1946 hänet vapautettiin everstin virasta ja siirrettiin reserviin. Siviilissä hän oli Vanajan autotehtaan henkilöstöpäällikkönä. Harri Tuompo kävi Porvoon suomalaista yhteiskoulua, suoritti Yrjön tavoin rautatievirkamiestutkinnon. Hän ei ehtinyt naimisiin, yksi lapsi kuitenkin syntyi Harrin kuoleman jälkeen. Harri valittiin oppilaaksi sotilaspäällystön kouluttamista varten perustettuun Vöyrin sotakouluun 1918. Harri ja Yrjö olisivat halunneet tavata Viljoa Vaasassa jääkäreiden pääjoukon saavuttua Suomeen 25. helmikuuta 1918, mutta eivät saaneet lomaa järjestymään. Maaliskuun 10. päivänä veljekset lähtivät Vöyrin pataljona mukana rintamalle. Harri ylennettiin vääpeliksi Tampereen valloituksen jälkeen ja hän siirtyi ilmavoimiin sodan päätyttyä. Hän suoritti ilmailukurssit Kiilissä ja Liibaussa, jonka jälkeen sai ylennyksen Vänrikiksi. Vuonna 1919 Harri Tuompo otti lomaa puolustuslaitoksesta ja lähti Aunuksen retkelle. Hän kirjoitti Aunuksessa päiväkirjaa ja tuo päiväkirja antaa hyvän kuvan sotaretken kulusta. Aunuksessa oli mukana myös nuorin veljeksistä Sulo Eino, ja Yrjö osallistui Aunuksen retken jälkeiseen raja-alueen varmistamiseen. Aunuksesta paluun jälkeen Harri toimi ilmavoimissa varhaiseen kuolemaansa saakka. Hän kuoli lentoonnettomuudessa toukokuussa 1920 Santahaminan edustalla. Sulo Eino Alvar Tuompo oli sisarussarjan nuorin. Hän aloitti keskikoulun Porvoon suomalaisessa yhteiskoulussa ja muutti Tornioon vanhimman veljensä perheeseen ja kävi siellä loppuun koulunsa Tornion yhteiskoulussa. Puoliso oli Irja Store,
Jyväskylästä. Heillä oli 2 lasta. Vain 13-vuotiaana koululaisena hän kulki Tornion ja Haaparannan väliä kuljettaen jääkärietapin postia. Sodan syttyessä vuonna 1918 Sulo Eino asui Väinön perheen luona Torniossa. Sulo Eino osallistui 1919 Aunuksen retkeen tiedustelu- ja räjäytyskomppanian ryhmän johtajana, minkä jälkeen hänkin Harrin lailla liittyi ilmavoimiin. Hän suoritti kadettikoulun 1920-22. Tässä kadettikouluvaiheessa oli episodi, että Sulo Eino oli lähdössä vielä viimeiselle heimosotaretkelle Aunukseen ja Vienaan, mutta vanhin veljeksistä Eeve sai hänet sitten ylipuhuttua jättämään tämän ajatuksen sikseen. Kadettikoulun jälkeen Sulo Eino toimi Tampereen rykmentissä patterin päällikkönä. Seuraavaksi oli vuorossa tykistön ampumakoulu ja kenttätykistön rykmentti 3 upseerin ja varapäällikön tehtävät. Luutnantiksi ylennys 1924. Ura jatkui kenttätykistörykmentti 3:ssa johtajana 1925-29 sekä Riihimäen varuskunnan komendanttina 1927-28. Kapteeniksi hänet ylennettiin 28. 30-luvulla hän kävi taistelukoulun kapteenikurssin ja sotakorkeakoulun kurssin ja suoritti nämä kurssinsa priimuksena. Siitä sitten yleisesikuntaan ja majuriksi vuonna 1938 ja yleisesikuntaupseeriksi 1939. Suloena Tuompo sijoitettiin ilmavalvonnan yhteysupseerina Tukholmaan ja siellä hän tutustui ilmatorjuntakysymyksiin. YH:n alettua lokakuussa 1939 hänet määrättiin ilmatorjunta ja ilmavalvonta täyteen valmiuteen silloisissa sodanajan yksiköissä Helsingissä ja Viipurissa. Ja tänne siis Sulo Einokin sitten siirtyi Tukholmasta. Sodan sytyttyä ilmapuolustuksen esikunta siirtyi Mikkeliin ja täällä Sulo Eino Tuompo myös otti osaa talvisotaan päämajan operatiivisessa osastossa. Sieltä hänet siirrettiin sodan päätyttyä vuonna 1940 ilmapuolustusaluekeskuksen ja ilmatorjuntakoulutuskeskuksen päälliköksi. Sulo Eino Tuomposta tuli sotien aikana ja sen jälkeen merkittävä ilmatorjunnan asiantuntija ja kehittäjä. Heinäkuussa 1940 ilmapuolustusjoukkojen nimi muuttui ilmavoimiksi ja pääpaikaksi tuli Helsinki. Jatkosodan alkaessa Tuompo toimi torjuntapiiri ykkösen eli myöhemmin ilmatorjuntapiiri ykkösen komentajana ja heinäkuussa 1941 hän siirtyi ilmatorjuntapiiri ykkösen mukana Kouvolaan. Hänet ylennettiin everstiluutnantiksi 1941. Vuonna 1942 hän sitten palasi Aunukseen IT-ryhmän komentajana. Hänet ylennettiin everstiksi vuonna 1944. Sotien jälkeen hän toimi IT-koulun ja ilmatorjuntarykmentti ykkösen komentajana ilmavoimien esikunnassa IT-tykistön komentajana 1946 ja pääesikunnan ilmapuolustusosaston päällikkönä 1952. Vuonna 1956 Tuompo toimi Lounais-Suomen sotilasläänin komentajana ja erosi vakinaisesta palveluksesta 1958. Tämän jälkeen hän vielä toimi väestönsuojelutarkastajana 1961-64. Nyt sitten palataan taaksepäin, eli vanhimpaan veljekseen, vanhimpaan koko sisarussarjasta Johan Ebenhard Tuompoon. Hänestä siis käytettiin lempinimeä Eeve. Hän oli Tuompon sisarussarjan vanhin ja monella tavalla joutui sitten ottamaan osaa nuorempien sisarusten
tukemisessa ja huolehtimaan heistä sen jälkeen, kun isä Erik sairastui ja Iida-äiti huolehti isästä ja toimeentulosta ja talouden pyörittämisestä. Eevestä myös tuli nuoremmille sisaruksille isän korvike ja taloudellinen tuki omaan varhaiseen kuolemaansa saakka. Hän kävi Lahden kansanopiston, Latokartanon maanviljelyskoulun ja valmistui Sortavalan seminaarista vuonna 1905. Hän toimi pari vuotta kansakoulun opettajana. Tämän jälkeen Eebe toimi Peräpohjolan kansanopiston ja kotitalouskoulun johtajana Torniossa 1908–1920. Tämän jälkeen hän siirtyi Huittisiin kansanopiston johtajaksi ja Huittisten aikana sitten hän kuoli vuonna 1928. Eebe oli perusluonteeltaan rauhanaatteen kannattaja ja omien sanojensa mukaan ei ollut mikään saksalaisten ystävä. Kuitenkaan tämä ei häntä estänyt toimimasta jääkäriliikkeen hyväksi myöhemmin. Tässä on pari Eebe Tuombon julkaisua, johon hän on artikkelit kirjoittanut. Peräpohjolan kansanopiston 10-vuotisjulkaisu ja Tornion kaupungin 300-vuotishistoriikki. Tornion jääkärietapin kuriiritehtäviin Eebe osallistui veljensä Viljon pyynnöstä. Eben tilanne ei ollut mikään paras mahdollinen näihin vaativiin ja vaarallisiin tehtäviin. Hän oli perheellinen mies. Hänellä oli turvattu virka kansanopistolla ja sosiaalinen asema. Ja kaiken lisäksi hänen työpaikalleen Peräpohjolan kansanopistolle oli sijoitettuna venäläisiä sotilaita. Kansanopisto sai korvausta venäläisten majoittamisesta ja enimmillään tiloissa asui 150 miestä. Rajavartiosotilaiden lisäksi Tornioon oli sijoitettuna santarmeja, yhteensä noin 550 miestä. Ensimmäisistä Saksaan lähteneistä jääkäreistä, Pfadfindereistä, valtaosa meni salateitse rajan yli Torniossa helmimaaliskuussa 1915. Viljo Einar Tuompo oli viimeisiä luvallisesti passin kanssa rajan yli päässeitä. Ja Eebe kirjoittaa näin. Eräänä päivänä tammikuussa 1915 sain yliopistossa opiskelevalta veljeltäni sähkösanoman. Tulen teille, lämmitä sauna. Vähän ihmettelin tätä sähkösanomaa, sillä veljeni oli hiljattain ollut luonani ja matkustanut sitten Helsinkiin. En tiennyt mitään syytä, miksi hän nyt taas tekee kalliin matkan Helsingistä Tornioon. Menin kuitenkin illalla asemalle vastaan ja aivan oikein veljeni erään tuttavan ylioppilaan, joka oli Heikki Kekuuni, kanssa astui junasta. Menimme sitten kotiini, joka oli rajalla pari kilometriä asemalta. Levättyään päivän Torniossa he seuraavana iltana matkustivat Karunkiin ja menivät siellä passeilla rajan yli. He olivat myös viimeisimpiä, jotka näin rehellisesti kulkivat rajan yli. Tämän jälkeen täytyy turvautua salaiseen ylikulkuun. Tämä jääkärien salainen rajanylitys muodostaakin sitten 3 vuoden ajan yhden merkillisimpiä lehtiä rajaseudun historiassa. Siihen sisältyy seikkailuja, vaaroja, rohkeaa kekseliäisyyttä ja myöskin todellista urheutta. Jääkäriliike sai alusta alkaen puolelleen rajaseudun kansan suosion ja kannatuksen. Ilman sitä se ei olisi menestynytkään. Merkillisen uhrautuvaisesti monet rajaseudun miehet ja naiset sitä avustivat. Julkisena salaisuutena tiedettiin ne talot ja tiet, joiden kautta tie kävi Saksaan ja sieltä Suomeen. Innokkaimmat jääkärien avustajat olivat aina ne, joiden omat lapset tai sukulaiset olivat siellä alhaalla. He tekivät aina voitavansa etappimatkoilla olevienkin avustamiseksi niin vaikeaa ja vaarallista kuin se usein olikin. Melkein vastoin tahtoaan joutui moni henkilö, kuten tämän kirjoittajakin, osallistumaan jääkäriliikkeeseen ja sen mukana moneen vaaraan ja seikkailuun. Kuten mainitsin, meni Saksaan myös veljeni, joka määrättiin keväällä 1915 etappimieheksi Haaparantaan.
Hänen tehtävänsä siellä oli ottaa vastaan, varustaa passilla ja rahoittaa Suomesta saapuvat Saksaan menijät ja myös hoitaa postiyhteyttä salateitse Helsingin kanssa. Useita vakinaisia kuriireita matkusti Tornion ja Helsingin välillä joka viikko. Saattoi olla niinkin, että näiden juuri ollessa matkalla tuli taas joku tärkeä asia, jolle piti hankkia viejä. Eräänä päivänä sain sanan veljeltäni Ruotsista saapua kiireesti hänen luoksensa. Menin Haaparantaan, jossa hän vaati minua heti matkustamaan Helsinkiin, viemään eräitä tärkeitä papereita. Kun hänen paperinsa olivat myös vaarallisia, en olisi perheellisenä miehenä ollut halukas lähtemään seikkailumatkalle. Veljeni kertoi, kuinka kiireellisiä ja tärkeitä, mutta samalla vaarallisia nuo paperit olivat, ja lopuksi minulla ei ollut muuta neuvoa kuin suostua matkaan. Paperit päätettiin piilottaa kenkiini. Sitä varten ostettiin Haaparannasta uudet kengät, jonka kantavuorinahan väliin paperit piiloitettiin ja sitten taas kantavuori ommeltiin kiinni. Sitten kengät jalkaan ja Suomeen. Rajan yli pääsin tavallisella taskujen tarkastuksella ja olin vielä yön kotona. Pikajuna lähti Torniosta aamulla kello 7. Hyvissä ajoin menin asemalle ja istuskelin junan lähtöä odotellen toisen luokan vaunussa, kun santarmi tuli hakemaan minua tarkastettavaksi. Minut vietiin sitten pieneen koppiin, jonne tuli myös kaksi santarmia, jotka käskivät minua riisumaan vaatteet yltäni. Luonnollisesti täytyi minun totella. He ottivat takkini ja muut vaatteeni ja tarkistivat ne tulta vasten asettamalla voimakkaat sähkölamput vaatteiden alle. Näin melkeinpä jokainen neliösentti vaatteistani tarkastettiin. Minä istuin kylmästä hytisten alusvaatteisillani, odottaen mitä tuleman piti. Sitten riisumatta tarkastettiin alusvaatteeni, ne tarkoin sivelemällä, jonka jälkeen sanottiin, riisukaa kengät. Tottelin tietysti vastaan sanomatta ja riisuin ensiksi oikean jalan kengän, jossa ei ollut mitään. Se tarkastettiin ja viskattiin permannalle. Yritin sitten riisua toista kenkääni, mutta nauha oli mennyt umpisolmuun, enkä parhaalla tahdollanikaan saanut sitä auki. Tuolilla vieressä oli housuni, joista riippui puukko. Otin sen ja aioin juuri katkaista nauhan, kun santarmi sanoi, no sorom no, ja niin sain taas pukea vaatteet ylleni. Elämäni ajan muistan tuon jännityksen, joka minut valtasi. Edellisenä päivänä oli Kemissä vangittu kaksi henkilöä sekaantumisesta jääkäriliikkeeseen, ja huhu tiesi kertoa, että heidät oli Oulussa heti hirtetty. Myöhemmin ei enää käytettykään kirjoitettuja papereita, vaan kauluksia, paidan edustoja, nenäliinoja ja paitoja, joihin asiat ja tiedonannot oli kirjoitettu näkymättömällä musteella. Eve osallistui myös jääkärietappien taloudelliseen tukemiseen, ja hänen lisäkseen kurireina toimivat puoliso Ella ja veljet Yrjö ja Sulo Eino. Ebenhard Tuompo oli aloitteen tekijänä suojeluskunnan perustamisessa Alatorniolle. Varsinaisesti toiminta alkoi useilla Peräpohjolan paikkakunnilla vasta Tornion ja Tervolan taistelujen jälkeen helmikuussa 1918. Vuoden 18 sotatoimissa veljekset olivat mukana Tornion seudulla ja vapaajoukoissa, Vöyrin sotakoulun joukoissa, Pohjois-Savossa, Orivedellä ja Viljo tietysti jääkärinä kouluttajana ja osallistui Viipurin valtaukseen. Elämän vaelluksessa säilyy lapsuuskoti ja kotiseutu useimmille meistä jonkinlaisena sielun pyhäkkönä, jonne hiljaisina hetkinä mielellämme ajatuksissamme palaudumme ja jonne raskaina kohtalon aikoina tahtoisimme piiloutua. Se tuntuisi antavan turvaa hädässä ja rauhaa tuskassa. Tämä lainaus on Viljo Tuompon muistelmista Sotilaan tilinpäätös, jonka hän kirjoitti ollessaan Ruotsissa syksystä 1944 kesään 1948 saakka, ensin Mannerheimin käskystä ja sen jälkeen maanpakolaisena. Viljo Einar Tuompo oli kahdeksas Erik ja Iida Tuompon 12 lapsesta. Hän syntyi Pornaisten Laukkoskella 23. syyskuuta 1893 ja kuoli 25. marraskuuta 1957 Helsingissä.
tässä diassa olevassa kuvassa oikealla tuleva kenraali istuu tuossa rappusilla ihan eturivissä vasemmalla. Hänellä on aika tuikea ilme, saattaa olla ihan tuttukin niistä myöhemmistä SA-kuvista. Sotilaan tilinpäätöksessä Tuompo antaa kuvan onnellisesta, luonnonläheisestä ja paljon aktiviteetteja sisältäneestä lapsuudesta. Kalastus oli muun muassa merkittävä osa Viljo Tuompon lapsuutta ja erityisesti yöretket kalastaen opettivat itsenäisyyteen ja tulemaan toimeen luonnossa ja ottamaan vastuuta. Tuompon elävä kuvaus sotilaan tilinpäätöksessä yön vietosta luonnon keskellä antaa myös esimerkin hänen kirjallisista lahjoistaan. Hämärtyvä ilta, kirkkaana helottava nuotio, tummeneva metsä, tyyni järven pinta ja oudot äänet järven toiselta puolen. Kaikki se on omiaan lisäämään salaperäisyyden tunnelmaa ja vaikuttamaan lapsen mieleen. Havuvuoteella paljaan taivaan alla nukuttu yö kutoo hienoja säikeitään, jotka koko elämän ajaksi istuttavat ystävyyden ja rakkauden siteitä luontoon ja sen ihmeisiin. Lapsuuden arki muodostui toki myös perinteisistä maatalon askareista. Siihen kuului heinätöitä, elonkorjuuta ja talvella tietysti sitten iltapuhteina korjattiin vanhaa ja tehtiin puusta uutta tuvassa. Ja keväisin sitten uitettiin tukkeja Mustijoessa ja uitto rytmittikin päiviä. Tuompo osallistui tukin uittoon 8-9-vuotiaasta lähtien. Arjen katkaisi sunnuntai ja silloin oli pakollista osallistua Eerik isän pitämään Jumalan palvelukseen Tuompon pirtissä. Säännöllisesti toistunut puritaanisen yksinkertainen vakavan hiljainen tilaisuus jätti herkässä kasvuvaiheessa olleeseen poikaan lähtemättömän vaikutuksen. Tässä diassa on kuvia Mustijoesta ja Koskista. Tuossa pojat uimassa Laukkoskessa ei ole ihan varma, että se on Laukkoski. Se voi olla Itälänkoskikin. Jos joku tunnistaa tuon ison kiven, niin se ehkä antaa jotain viitettä. Viljo Tuompo on tuossa kiven edustalla äärimmäisenä oikealla, kädet puuskassa. Ja oikealla on sitten tukkisuman purkua Itälänkoskessa 1920-luvulla. Eli tämä Itälänkoski oli siis Tuompojen tilaa lähimpänä oleva koski. Lapsuuden paratiisiin toi varjoja sortovuodet. Isä Eerik osallistui ja organisoi passiivista vastarintaa, oli mukana Voimaliitossa, aselaiva John Graftonin toiminnassa. Isoveli Eerik Emil, eli Emeli, pakeni Yhdysvaltoihin välttyäkseen laittomilta asevelvollisuuskutsunnoilta Venäjän armeijaan ja osallistui takaisin Suomeen palattuaan John Graftonin aseiden kuljetukseen. Näihin liittyen Tuomponmäellä kävi vieraita, joiden kanssa isä Eerik sulkeutui kamariin puhumaan asioista, jotka synkesivät puhujien mielen. Siellä luettiin salaisia tiedonantoja, selostettiin asioita, joita emme silloin ymmärtäneet. Koko niin sanottu passiivisen vastarinnan kausi sisältyi nuoruusvuosiini ja kouluaikaani. Nuori ihminen tuli täten imeneeksi siitä itsensä toiveen ja halun saada olla mukana, saada tehdä jotakin yhteisen suuren asian hyväksi. Vanhempien kodista tuli minulle jonkinlainen ilmapuntari poliittisessa mielessä, siitäkin huolimatta, ettei meille lapsille siellä suoranaisesti milloinkaan puhuttu politiikkaa. Aika oli kuitenkin niin vakavaa, että sen näki vanhempien kasvoista ja koko olemuksesta. Viljo Einar Tuompo ja suurin osa jääkäreistä kuuluvat niin sanottuihin 90-lukulaisiin, jotka olivat eläneet koko lapsuutensa ja nuoruutensa sortokausien aikana. Venäläistämiskaudet ja erityisesti Bobrikovin vaikutus vaikuttivat ratkaisevasti Tuompon ja hänen ikätovereidensa käsitykseen Venäjästä ja venäläisistä. Käsitys ei ollut positiivinen. Venäjä nähtiin arvaamattomana ja kaiken yllä leijui uhka venäläistämisestä.
Tässä diassa on ryhmäkuva, mikä on sillä tavalla paikkakunnalla mielenkiintoinen ja ehkä jopa hieman historiallinenkin. Siinä on vuoden 1918 tapahtumiin osallistuneita henkilöitä kummaltakin puolelta, valkoisista ja punaisista. Ihan sulassa sovussa vielä sitten ollaan oltu tässä urheilutoiminnassa aiemmin. Sortopolitiikka iski konkreettisesti nuorisoon, kun kouluopetuksessa pyrittiin painottamaan Venäjän historiaa ja kieltä suomalaisen sijaan. Kouluissa oppilaat puhuivat politiikkaa, syntyi salaseuroja, tehtiin lehtiä ja kaikki tämä oli tietysti kiellettyä. Koululaitos pönkitti tahtomattaankin oppilaiden itsenäistymisajatuksia ja uhrimieltä luetuttamalla Vänrikki Stoolin tarinoita. Tuompo aloitti opintiensa käymällä kiertokoulua kotikylällään Laukkoskella. Ja opettajina toimivat Sigrid Blom, Aino Lähteenoja, Maria Kalkki ja Aleksandra Sandra Kareen. Ja heidän johdolla opittiin auttava luku- ja kirjoitustaito sekä yhteen- ja vähennyslaskun alkeet. Tämän jälkeen sitten oli aika siirtyä kansakouluun. Pornaisissa toimi kansakoulu kolmella kylällä ja ensimmäinen niistä Kirveskoskella aloitti toimintansa vuonna 1870. Toinen kansakoulu saatiin pitäjän pohjoiseen osaan Halkiaan vuonna 1897 ja viimeisenä rakennettiin Laukkosken kansakoulu vuonna 1899, jota Viljo sekä hänen nuoremmat veljensä kävivät. Koulumatka oli 2 kilometriä. Tässä diassa on kuvat kahdesta kiertokouluopettajasta ja tuolla taustalla isompi kuva on Laukkosken vanhasta kansakoulusta, joka on sittemmin purettu. Viljo Tuompo aloitti Porvoon suomalaisen yhteiskoulun vuonna 1904. Porvooseen oli perustettu vuonna 1895 suomalainen yhteiskoulu pitkään toimineen ja perinteikkään Borgolyseumin rinnalle. Koulun perustamisessa priimusmoottorina toimi Askolassa syntynyt Vihtori Peltonen, eli kirjailija nimeltään Johannes Linnankoski. Porvoon suomalaisen yhteiskoulun perustaminen teki mahdolliseksi suomenkielisten lasten kouluttamisen oppikoulussa Porvoon seudulla. Koulun henki muodostui lähtökohdiltaan isänmaalliseksi ja suomenmieliseksi. Tuompo mainitsee erityisesti 2 suurta yhteiskunnallista tapahtumaa liittyen koulunkäynnin ensimmäisiin vuosiin Porvoossa. Bobrikovin murha ja vuoden 1905 suurlakko. Nämä vaikuttivat vahvasti nuoreen koululaiseen, sillä koulu suljettiin lakon aikana. Elämä kaupungissa muuttui ihan täysin, kun santarmit katosivat katukuvasta. Puhelin ei toiminut, junatkaan eivät kulkeneet. Koululaiset saivat luottamustehtävän kuljettaa salaisia tiedonantoja koteihinsa ja tunsivat näin sitten itsensä tärkeiksi ja olevansa tapahtumien polttopisteessä. Suomen sotaväki oli lakkautettu vuoden 1905 aikana, viimeinenkin pataljona, suomalaisille tärkein ja merkittävin Suomen kaarti. Vajaan 10 vuoden kuluttua tästä lausuttiin jääkäriliikkeen alkusanat. Porvoon suomalaisesta yhteiskoulusta opiskelleista lähti prosentuaalisesti eniten oppikoululaisia mukaan jääkäriliikkeeseen. Kaikkiaan 8. Viljo Tuompon lisäksi hänen hyvä ystävänsä Heikki Kekuuni, Pornaisissa syntynyt Suloveikko Pekkola, Eino Pietiläinen, Gunnar Stenbeck, Lahja Veijola, Väinö Vuori sekä Arvo Brusiin, joka kuitenkin ehdittiin vangita ennen kuin hän pääsi lähtemään Suomesta. Koulumenestyksen Tuompo toteaa hyvin vaatimattomasti olleen keskinkertaista. Todellisuudessa tuo päästötodistus oli kyllä ihan erinomainen.
Paras arvosana oli laulusta, se oli täysi kymppi. Sitten yhdeksikön arvoisena oli arvosteltu suomen kieli, ainekirjoitus, maantieto, eläintiede, kasvitiede, terveysoppi, piirustus ja voimistelu. Tässä Viljo osoittaa siten jo ylioppilaaksi päästessään lahjoja luovaan työhön, kirjoittamiseen ja luonnontuntemukseen myös. Matemaattiset aineet ja kielet tuottivat sitten hänelle enemmän päänvaivaa ja kaikista huonoimmin sujui venäjän kieli. Tästä arvosanaksi tuli kutonen. Tuompon perheessä ei venäjän kielen opiskeluun juurikaan rohkaistu päinvastoin. Ja Viljon nuorempi veli esimerkiksi Väinö lopetti kansakoulun jo kolmannen luokan jälkeen, ettei tarvinnut opiskella venäjää. Vuoden 1911 suomen kielen aineessa Tuompo kirjoitti aiheesta Väinämöinen luonnekuva. Hän oli varautunut kirjoittamaan Kalevala-aiheesta myös ylioppilaskirjoituksissa, mutta pettymys oli suuri, kun mikään aihe ei koskenutkaan Kalevalaa. Ylioppilaskirjoitukset menivät sitten vähän hänen kohdaltaan mönkään. Hän muistelee niitä hyvin yksityiskohtaisesti sotilaan tilinpäätöksessä. Ainekirjoituksesta tuli lopulta arvosanaksi cum laude, ja tämä ei tietenkään ole myöhemmin Tuompoa ollenkaan tyydyttänyt. Hänhän oli kuitenkin kirjailija. Lähimmät koulutoverit olivat Heikki Kekuuni ja Veikko Virnes, ja kolmesta kaveruksesta käytettiin yleisesti nimitystä triumviraatti. Kouluajan ystävyys säilyi myöhempiin vuosiin. Veikko Virnes toimi sittemmin rovastina ja muun muassa Kuusamon kansanopiston johtajana. Heikki Kekuuni oli Tuompon tavoin jääkäri, myöhemmin kenraalimajuri ja toimitusjohtaja. Mutta ennen kaikkea hän oli Viljolle luotettava ystävä, jonka kanssa Viljo hoiti jääkärivärväyksen Haaparannan etappia vuosina 1915 ja 1916. Kouluaikana myös harrastettiin muun muassa hiihtokilpailuja ja ylemmillä luokilla pidettiin konventti-iltoja, joissa ohjelmana oli näytelmiä, musiikkia ja lausuntaa. Viljo kuului luokan poikakuoroon, joka esiintyi aina tilaisuuden tullen, ja kerrotaan, että varsinkin jos kuulijakunnassa oli saapuvilla tyttöjä. Tässä diassa on kuvat suomalaisesta yhteiskoulusta Porvoossa, ja vasemmalla alhaalla on tämä mainittu ainekirjoituskoe vuodelta 1911. Siinä on nuolella merkitty tuo Väinämöinen luonnekuva. Ja oikealla alhaalla on sitten konventin kuoro, jossa toisena oikealta on sitten Viljo Tuompo ja toisena vasemmalta on Suloveikko Pekkola. He olivat siis samassa kuorossa Porvoon aikana. Pekkola oli 3 vuotta Tuompoa vanhempi. Vuonna 1912 tuore ylioppilas aloitti opinnot Helsingissä Suomen keisarillisen Aleksanterin yliopiston filosofisessa tiedekunnassa historialliskielitieteellisellä osastolla pääaineenaan pohjoismainen historia, suomen kieli ja kansantalous. Tämä oli ihan tyypillinen aineyhdistelmä tuohon aikaan. Kiinnostuksen kohteena olivat erityisesti humanistiset aineet ja kirjoittaminen. Tuompon kanssa samaan aikaan yliopisto-opinnot aloitti ennätysmäärä uusia ylioppilaita. Yhtenä selittävänä tekijänä on suomenkielisten oppikoulujen määrän lisääntyminen 1800-luvun lopulla ja 1900-luvun alkuvuosina. Isän ammatin mukaan tilastoitiin vuosina 1906-1915 yliopistoon kirjoille otetut ylioppilaat, ja suurimmalla osalla oli sama tausta kuin Viljo Tuompolla. Lähes 20% isän ammatiksi mainittiin talonpoika, maanvuokraaja tai torppari.
Tuompo itse arvioi omaa yliopisto-opiskelijaan jälkikäteen hajanaiseksi ja haluttomaksi. Todellinen innostus siis puuttui. Sotilaan tilinpäätöksessä hän kirjoittaa opiskelijoiden tuen ja ohjauksen tarpeesta opintojen aikana. Ei siis itsekään tiennyt, mihin ammattiin tähtäsi. Ammattisotilaan ura ei kuitenkaan ollut suunnitelmissa. Jossain määrin hän koki uravalintansa vääränä jälkikäteen. Arvioituna siitä aiheutui paljon huolta ja tuskaa vuoden 1944 jälkeen, ei pelkästään hänelle itselleen, vaan koko perheelle. Ylioppilassukupolvi, joka oli jo lapsuudestaan saakka kasvanut venäläisen sortopolitiikan varjossa, koki olevansa suurennuslasin alla, ei nähnyt uuden sortokauden alettua tulevaisuuttaan kovin valoisana. Ehkä osittain tästä syystä myös Tuompokaan ei saanut kunnolla otetta opinnoista. Hän ei ollut suinkaan ainoa. Jääkäreistä aktiiviupseerin uralle lähteneille tyypillistä olivat kesken jääneet akateemiset opinnot. Opintoja ei jatkettu enää jääkärikoulutuksen ja vuoden 1918 sodan jälkeen. Venäläistämisaika loi henkistä pohjaa aktivismille ja tämän sukupolven tapauksessa itsenäistymispyrkimyksille ja jääkäriliikkeelle. Ensimmäisenä lukuvuonnaan Viljo Tuompo aloitti yli 10 eri luentosarjaa. Niissä korostuu suomen sukukielten opiskelu. Hän opiskeli Karjalaa, Aunusta, Vepsää, Vatjaa, Unkaria, Viroa ja Suomen lounaismurteita. Tämäkään ei ollut mitenkään epätyypillistä. Erityisen merkityksellinen opettaja Tuompolle oli suomen kielen ja kirjallisuuden professori E.N. Setälä. Setälän ohjaus oli Viljolle mieleen. Hän luennoi muun muassa Kalevalasta ja suomen kielen rakenteesta ja ohjasi kirjoittamisessa. Osakuntaelämä oli tärkeässä roolissa. Viljo Tuompo kuului eteläsuomalaiseen osakuntaan eli ESOon. Ja ESO järjesti illanviettoja ja esitelmätilaisuuksia. Tämän lisäksi tietysti perinteistä opiskelijaelämää vietettiin Ekbergin ja Elannon kahviloissa, Königissä, Prinsessin kabareissa ja Kamprenin kellarissa. Opiskeluajalta painottuu edelleen tärkeänä ensimmäisen opiskeluvuoden ajan säilynyt tiivis yhteiselämä Porvoon triumviraatin kanssa. Ystävykset asuivat samassa asunnossa Fredrikin kadulla ensimmäiset kuukaudet. Ensimmäisen lukuvuoden jälkeen kesällä 1913 Viljo Tuompo sai toimittajan pestin Tornion Laakso-lehdestä. Hän sijaisti ulkomaille matkustanutta vastaavaa toimittajaa VK Trastia. Kesätyön saamisessa apuna oli vanhin veli, Tornion Peräpohjolan kansanopiston johtaja J.E. Tuompo. Kesätoimittajan työ oli tärkeä kimmoke myöhempiin kirjallisiin töihin. Siitä sai hyvää kokemusta. Lukuvuoden 1913 ja 14 aikana Tuompo suoritti opintoja ja osallistui muun muassa helmikuussa 1914 Mordvan kielen tenttiin. Kuulustelijana oli suomalais-ukrilaisen kielitieteen professori Heikki Paasonen, jota Tuompo tituleeraa paholaiseksi puolentoista tunnin prässin jälkeen. Tuompo oli tentattavana yksin Paasosen piinapenkissä. Heikki Paasonen oli päämajan tiedustelupäällikkönä jatkosodan aikana tunnetuksi tulleen Aladar Paasosen isä. Tällaisena pienenä anekdoottina. Toisena opiskeluvuonnaan Tuompon aikomuksena oli kirjoittaa esseitä, suorittaa Venäjän historian ja latinan tentti sekä kansantalouden aprobaattur kevään aikana. Uutena aineena Tuompo otti keväälle 14 myös kirjallisuuden historian ja luentosarjan Italian draaman kehityksestä. Tuompo osoitti kiinnostusta teatteria kohtaan ja esiintyi hyvin mielellään muun muassa nuorisoseurojen juhlissa. Ja teatteri-ilmaisu ja esiintyminen alkoi kiinnostaa myös vakavassa mielessä.
tätä jäin itse sitten miettimään, että olisiko mahdollisesti ollut tässä se ura, joka hänelle olisi sitten auennut, jos ei sitten olisi tullut jääkäriliikettä ja itsenäistymistä ja muutenkin yhteiskunnalliset olosuhteet suuntautuneet vähän eri tavalla. Vanhemmat olivat maksaneet opinnot yliopisto-opintoihin saakka, mutta nyt oli itse hankittava toimeentulo eri tahoilta rahaa lainaamalla. Pankkilainaa olivat takaamassa oma isä sekä laukkoskelainen isäntä ja kauppias August Mangström. Pienempiä lainoja kysyttiin suoraan naapureilta, kuten esimerkiksi Päivärinnalta. Ja Tuompo itse kertoo näin. Isäntä vei minut pieneen välikamariin, jossa esitin asiani niin hyvin kuin osasin. Isäntä oli ystävällinen ja ymmärtäväinen mies ja iloisin mielin sieltä silloin, kuten parina muunakin kertana palasin. Luulen, että olin jollakin tavoin päässyt hänen suosioonsa, koska äitini kertoi isännän minusta sanoneen, kuvernöörinä tuo poika kerran kuolee. Opiskelun ohessa Tuompo suomensi Saksasta teosta Experimentelle pedagogik ja kirjoitti näytelmiä Peräpohjolan kansanopistolla esitettäväksi. Suomennoksesta Tuompo toivoi saavansa kunnon korvauksen. Hän oli lainoista huolimatta jatkuvassa rahapulassa. Hän joutui lainaamaan rahaa vanhimmalta veljeltään Eeveltä ja nämä raha- ja velka-asiat olivat niin kriittisessä pisteessä yhdessä kohtaa, että olivat aiheuttaa välirikon veljesten välille. Huhtikuussa 14 Eeve ehdotti Viljolle kansanopiston VT-johtajan paikan vastaanottamista. Ja Viljo suhtautui asiaan myönteisesti, mutta epäili kuitenkin, että hänen nuori ikänsä asettaa vähän haasteita tehtävästä uskottavasti suoriutumiseen. Hän kuitenkin suostui ja piti tätä hyvänä merittinä jälkikäteen. Kesälomilla Tuompo matkusti joko isoveljien tai vanhempien luokse. Heinäkuussa 1914 Viljo vietti aikaa vanhempiensa luona Niemelässä, antoi tunteja ehdot saaneille koululaisille ja tutki kirkon kirjoja. Tämä viime mainittu liittyi opintoihin. Viljo oli keväällä päättänyt kirjoittaa laudaturtyöt historiassa aiheesta aateliskartanot pornaisten pitäjässä ja suomen kielessä pornaisten murteesta. Kirkon kirjojen tutkimisen tuloksena syntyi Eben kanssa koottuja tekstejä pornaisten pitäjän ja seurakunnan historiasta. Ebe myös aloitti sukututkimusta. Viljon ja Eben lisäksi veljeksistä nuorin Sulo Eino Tuompo oli hyvin kiinnostunut kotiseudun tutkimuksesta ja tukemisesta. Sulo Eino oli perustamassa kotiseutuyhdistystä Pornainen seuraa, jonka ensimmäisessä juhlassa Viljo Einar Tuompo piti juhlapuheen. Sulo Eino jatkoi veljensä tutkimuksia näiden kuoltua ja teki muun muassa selvityksen koskien Mustijoki ja Mäntsäläjoki nimien alkuperää ja Mustijoki nimen virallistamista. Viljo Tuompon opiskelu Helsingin yliopistossa jäi kahden täyden lukuvuoden mittaiseksi ja suoritusmerkintöjä ei ole. Nuorta ylioppilasta kiinnosti opintoja enemmän iltaelämä, jota oli tarjolla aina kun jollakin ystävyksistä oli rahaa. Elokuun alussa 1914 Viljo matkusti Iisalmeen veljensä Eemelin luo Iida äidin mukaan sotaa pakoon, mutta omien sanojensa mukaan metsästämään. Tuossa elämäkertakirjassa on kuvauksia näistä metsästysretkistä. Niitä on useampi lyhyt tarina. Tässä diassa kuvassa on Viljo veljensä Eemelin kanssa vuonna 1918. Ja sitten tuossa oikealla olevassa kuvassa on Eemelin koti Vehmasjärvellä. Syksyllä 1914 Viljo Tuompo siirtyi Peräpohjolan kansanopiston johtajan viransijaiseksi.
vakituinen johtaja vanhin veljeksistä J.E. Tuompo oli suorittamassa opintoja ja teki niihin liittyviä ulkomaan matkoja. Tuolta ajalta on säilynyt vain yksi kirje Eevelle, jossa Viljo harmittelee velkojen maksuun liittyviä seikkoja, pahoittelee kovasti, että ei ole pystynyt niitä hoitamaan, ja mainitsee hyvin lyhyesti opistolla sujuvan hyvin. Sotilaan tilinpäätöksessä Tuompo muistelee humoristisesti, kuinka oli joutunut pitämään puhuttelua poikaoppilaille yöllisestä vierailusta tyttöjen puolella, ja toteaa olleensa itse lähes samaan ikäinen kuin nuhdeltavana olleet oppilaat. Kansanopiston tehtävät opettivat kuitenkin paljon asioiden valmistelusta ja ylipäätään työnteosta. Kansanopiston VT-johtajan pesti päättyi jouluksi 1914, jonka Viljo vietti vanhempiensa luona Pornaisten Niemelässä, ja siellä myös uusi vuosi otettiin vastaan. Ja tuo uusi vuosi oli suurten muutosten vuosi 1915, jolloin Viljo Tuompokin lähti jääkärikoulutukseen Saksaan. Tornio näytteli suurta osaa Viljo Tuompon elämässä monessa vaiheessa. Kesätoimittajan pestin jälkeen hän toimi kansanopiston johtajan viransijaisena Torniossa. Jääkäri ja Tapin hoito toi hänet 1915 Haaparantaan ja yhteyteen veljien kanssa Torniossa. Ja lisäksi myöhempi pakomatka Ruotsiin kulki Tornion kautta vuonna 1944. Tässä diassa on postikorttikuva Peräpohjolan kansanopistosta. Ja tuossa oikealla on Viljo Tuompo nuorena ylioppilaana, ja kuvassa on Eben puoliso Ella ja heidän kaksi lastaan. Tähän loppuun voisin hieman tiivistää, mitä Tuompon suvusta nousee esille. Näkisin, että aktivismi, isänmaallisuus ja sotilasurat ovat yksi merkittävä asia, joka nousee heistä esille. Pappa Erik ja isoveli Eemeli olivat ensimmäisen sortokauden aktivisteja, ja nuoremmat veljet Viljosta lähtien olivat jääkäritoiminnassa mukana, toki myös vanhin veli Eeve. Ja sotilasurille lähti useampi ja lopulta sitten korkeimpiin virkoihin päätyivät kaksi everstiä ja sitten yksi kenraali. Suvun piirissä painotettiin myös koulutusta ja sivistystä. Kaikki 12 lasta koulutettiin. Kirjallinen tuotanto linkittyy myös tähän samaan otsikkokenttään. Suvussa on useampi kirjailija, joista tietysti Viljo Einar Tuompo on merkittävin ja tunnetuin. Yhteiskunnallista vaikuttamista oli sitten jo vuosisatojen ajan. Ja Tuompon suvusta olisi mielestäni saanut helposti useammankin kirjan kirjoitettua, että sen verran paljon kaikkea nämä 12 sisarusta ehtivät tehdä ja ehtivät vaikuttaa niin moneen asiaan. Tässä vaiheessa sanon kiitokset teille mielenkiinnosta. Oli mukavaa, että teitä tuli hyvin runsaasti paikalle, ja kiitos myös verkkokatselijoille ja kuuntelijoille. Tallenne tästä sitten jää tuonne Pornaisten kirjaston YouTube-kanavalle. Kiitoksia. Sallitaanko yhtään kysymyksiä? Kyllä, sallitaan kysymyksiä. Tuliko vastaan, niin minä saan ensimmäisen, ja sitten kysyin, niin
Tuliko vastaan edusti tätä pitäjää?